Moi! Jälleen täällä. Toi tarvii hetken. Ja mettatonista, mikä olikaan siitä loppupatterit viimeksi. Jatketaan siis. Ai, nyt se tuleekin jo perässä. Aha. Juas, korja tapaamaan ollaan menossa. Vihdoin pääsen kotiin. No sitä mä oon odottanut tässä pitkä aikaa jo. Hissiin vain. Mikä ongelma? Aiot sanoa moikka? No. Kerro syy. Joo, sä oot valehdellut. Siis se robotti kertoi mulle jo. Ai! Ihmisen sielu ei ole tarpeeksi vahva. Tarvii olla ihmissielu ja monsterin sielu. Eli mun pitää tappaa Ascore. Ok. Selvä. Hissi. Kai me saadaan tallennuspiste täällä sitten, koska jos mun pitää, että se robotti tappaa vielä uudelleen, niin siitä tuu taas mitään. Kauanko tää hissimatka oikein kestää? Aika kauan. Jes, tallennus. Huh. Linnassa olemme. Tuossa oli toinen hissi. Mihin tää vie? Johonkin ärsyttävän kauas. Mennään ylemmäksi. Jos mun olisi pitänyt ottaa se hissi, niin voi tuska. Tuon sitten silleen, että juu, olisit päässyt sille hissillä tänne nopeammin. Aha. Uusi koti. Mitä? Miksi mä jouduin tänne? Moi. Kauan sitten ihminen tippui raunioihin ja huuti apua. Okei. Asriel, kuninkaan poika, kuuli sen ihmisen huudon ja toi sen takaisin linnaan. Mihin mun piti mennä? Joku toinen avain. Ajan mittaan Asriel ja ihminen, niistä tuli niinku sisaruksia. Kuningas ja kuningatar kohteli sitä ihmislasta omanaan. Okei. Selvä. Tää on Ascoren päiväkirja. Kuninkaan kokoinen. Mitä? Siis se vuohityyppi, niin onko se ollut Ascoren niinku joku adoptioäiti? Moi. Musta tuntuu, että mä en vaan halua viiä näitten tavaroita. Ehkä mun pitäis, mutta mulla on jotenkin nyt semmonen fiilis, että mä en halua. Niin mun piti mennä? Puutarhaa.
Mä tarkistan, ettei täällä ole keittiössä mitään muuta. Olisiko mun pitänyt ottaa ne asiat tuolta? En mä nyt halua ottaa niitä. Mitä tuossa luki? Ai! Okei. Okay. Sitten yhtenä päivänä ihminen sairastuu. Sairas ihminen, se oli vain yksi pyyntö. Että näkisi kukkia niiden kylästä, mutta nuo ei voinut tehdä mitään. Seuraavana päivänä. Ihminen kuoli. No miten surullista. Asriel oli suruinen ja se otti sen ihmisen sielu. Ja sitten siitä tuli niin kuin voimakas tyyppi. Okei. Okay. Ihmisen sielulla Asriel meni sen niin kuin rajan toiseen puolelle ja vei sen ihmisen ruumiin sinne auringonlaskuun, takaisin niiden kylään. Se meni sinne keskustaan ja löysi sängyn, jossa oli kultaisia kukkia ja nosti sen ihmisen siihen. Yhtäkkiä tuli huutoja. Kyläläiset näki sen kantavan sitä ruumista ja luuli, että se oli, ne oli tappaneet sen pojan. Ei, ei. Ihmiset hyökkäsivät sen kimppuun. Oi ei. Asriel ei taistellut takaisin. Se vaan hymyili ja käveli pois. Se tuli takaisin kotiin, meni linnaan ja kaatui. Okei. Okay. Kuningaskunta niin kuin jo ajautui epätoivoon. Kuningatar ja kuningas oli menettäneet 2 lasta yhdessä yössä. Kunkku oli päättänyt, että oli aika lopettaa noiden kärsimys. Ja jokaisen ihmisen pitäisi kuolla. Okei. Ja sen takia nuo haluaa, että se... Oliko se vuohi siis sitten, se vuohinaikkonen niin kuningatar? Mä vähän pihalla vielä. Mä pääsen vapaaksi. Kierränkö mä nyt ympyrää? Ehkä mä menen takaisin siihen hissiin. Vähän mä oon pihalla. Aika paljonkin. Okei, tallennuspiste. Viimeinen käytävä. Hetkinen. Ai, mä pääsen oikealle. Mä luulen, että siinä oli seinä. Aika hieno tää paikka tää, tämmönen kultani. Onks toi kuningas sitten? Ehkä.
Juu, pääsin tänne. Matkani on päätepisteessä. Ai, ei toi kuningas vielä. Me tullaan päättämään tämän maailman kohtalo. Okei. Execution points. Ei se tarkoitakaan expaa. Jos mä tapaan jonkun, niin mä saan lisää telotuspisteitä. Jos mulla on tarpeeksi expaa, niin mun rakkaus suurenee, joka sekin on akronyymi. Eli tarkoittaa väkivallan tasoa. Okei. No en mä nyt montaa tyyppiä oo tappanut. Okei. No ehkä ihan hyvä, että mä en vienyt niitä lahjoja siellä, mitä oli. Hei, toi on toi! Pääkallon jäpä. Joo. Kyllä mä joitain tapoin. Mä kaadoin sen jonkun karkkikipon siellä jossain ja... Okei. Tallennetaan jälleen. Miten mulle käy? Moi kunkku. Mhm. Onko se robotti? Koska se puhuu tolleen jännästi. Ei se oo. Huh. Se on vuohi. Mä tapoin sen vaimon. Se oli kuningatar se. Ei. Kyllä mä haluaisin teetä. Joo, on kiva päivä tänään kyllä. Voitais kopitella joo. Mitä mun olisi pitänyt tehdä siinä silloin? Okei. Käydään tallentamassa uudestaan. Moi vitsi. Moi levelillä 8. Ai tossa olisi ollut. No. Okei. Hammaslääkärissä käyminen ei ole mitenkään miellyttävää. Miten monta tallennuspistettä on? Joo, oon mä valmis. Okei. Tää on se juttu. Okei. No joo. Voisin mä voinut seikkailla tuolla lisääkin, mutta jatketaan vaan. No niin. Mitä mä oon mennyt tekemään? Onks mä ollut huono ihminen? Tuolla on
Yksi valkoinen purkki oli tyhjä. Mun matkani on viimein lopussa. Mä olen erittäin päättäväinen. Oli kiva tavata. Joo. Hyvästi. Aha. Okei. Okay. Että joo. Act. Puhu taas nyt ensin. Ei oo mitään puhuttavaa. Okei. Okay. Tsekataan. Ai mä en saanut edes mitään lisätietoa siitä. Joo, tuota. Puhutaas lisää. Okei, ei oo oikeesti mitään puhuttavaa. Apua! En mä halua lyödä sua. Mitä? Mikä on tämä juttu? Ja miksi mä en käynyt ostaa mitään niinku ruokaa? Okei. Okay. Hei tota, eiks me voitais vaan jutella tätä läpi? Juu, mä tapoin sun vaimon, mutta se oli vähän niinku vahinko. Mitä mun olisi tossakin pitänyt tehdä? Joo, rip. Okei. Seuraava kysymys on, että miten ihmeessä mä saan tän tapettua nyt sitten? Tai voitettua. Voidaan skipata tää juttu taas. Mitä nämä tarkoittaa, nämä purkkijutut? Valkoinen on tyhjä. Armoa ei saa enää. Mahdollisimman huonosti tein tuon. Joo. Apua. Mitä mun pitäisi tehdä? Miten mä voin selvitä tästä? Tsekataan. Ei mä saa lisää tietoa siitä. Se vaihtaa noita aseita aina välillä. Okei. Okay. Aivastan täällä samalla. Sori. Punainen. Yritän miettiä, mitä toi punainen tarkoittaa. Onks mun mitään, mitä mä voin käyttää? Tutu. Siitä varmasti on tosi paljon apua. Miten? Mä vaan yritän miettiä, mitä mä voin tän tehdä, mutta mä en tiedä. Ai, muhuosu. Mä luulin, että mä selvisin, mutta ei. Ei sitten. Juu, jatketaan. Okei. Okay. Mä hoidin yhden puhelun tuossa välissä ja
jatketaan. Ehkä mun... Siis mä en ymmärrä, mitä nämä siniset... Ja, mitä siis noi sydänpurkit on? Okei. Varautukaa siihen, että tää saattaa kestää oikeesti kauan, että mä saan taisteltua tätä vastaan. Apua. Koska mun ei kannata se puhua, mitään puhuttavaa ei ole, kuulemma. Niin, ehkä mä yritän vaan hyökätä sitä kohtaa. Joo, au. Ei, mä en tuu voittamaan tätä. Mitä mä teen? Niin sinisten hyökkäysten kohdalla piti olla paikallaan. Joo. Au. Tuonne, tänne, justiin päinvastaiseen suuntaan, tonne, tonne, noin. Siis oikeesti. Mun pitäisi olla paljon ruokaa mukana. Ja mulla ei sitä oo. Joku oiskin ruokaa. Ei mua mitään. Noin. Voitko vain jo antaa minun olla? Sitä 3-4. Mikä tääkin on? Joo. Rip. Pääsenkö mä jotenkin... Kokeillaan vielä kerran, ainakin. Mietin, että pääsenkö mä jotenkin täältä helposti syömään, tai siis kauppaa hakemaan ruokaa, mutta itse taida olla semmoista niin kuin kovin näppärää keinoa. Häiritsee noi purkkijutut oikeesti, mä en tiedä mitä ne on. Okei. Okay. 98, just joo. Miten tostakin olisi pitänyt selvitä? Aha. Au. Olipa huonosti hyökätty. Joo. Okei. Eli se oli niin, eikö se ollut niin, että niin kun sinisen aikana piti liikkua ja oranssi aikana pysyä paikallaan? Tai miten päin se oli? Mä en oikeasti muista. Sitä on vaikea hyökkäys. Niitä vaan rupee tulemaan. Mun on ehkä pakko mennä hakemaan niin kuin ruokaa lisää. Joo, en mä tuun voittaa tätä. Joo, rip! Okei. Joo, me tarvitaan uusi yritys. Mä menen hakemaan ruokaa. Ja nähdään ensi kerralla. Moi moi!